No morjesta vaan teille kaikille, se Griffi täällä taas. Ja tervetuloa jälleen Mumina Tutka Minecraftiin pari. Viimeksi me saatiinkin vähän pistettyä meidän linnaa taas eteenpäin. Ja käytiin hakemassa vähän kulta tai mitä kananuketta, eikö kultanuketta sieltä Netheristä. Selvästi se farmi toimii jotenkuten. En nyt ole varakaan, se on kai se on valmis, kun siellä kuitenkin niitä nuketteja oli stäkillinen. Puolitoista stäkkiä. Ja kai se on valmis, että sieltä vaan hakemaan lisästä joskin olisiko tarvitaan, mutta nyt mennään nukkumaan. Jätkä, come on. Mä pitäis muuten ovi tehdä. Miten mä tekin nyt stone brickia? Antakaa minulle anteeksi, minä joudun nyt hyvin nopeasti tarkistamaan täältä netistä, miten tehdään stone brickseja, koska olen niin unohtavainen dementikko. En mä sitä dementiasta kärsi tietysti. Okei, 4 stonea pistetään tuolleen. Niinku 1, 2, 3, 4. Noin kohti. Vasempaa alanurkkaa, joka sillä välillä. En tiedä, onko väliä missä, mutta joo, niin 4 stonea alanurkkia, sille saadaan 4 stonebrickia. Okei, tää peli ei anna mun nukkua, koska täällä on hirviötä lähellä, joten lähetä päkkiä pois. Moro, Creeper! Halo, mä pääsin pakoon, yes. Hei! Nyt etiä jumi! Mitä mä sanon, se oli dirtblocki? Älä blokkaa mua! Kiitoksia, kauniin se dirtblock, noniin. Minkä me mennään jopisänkyyn nukkumaan? Ei mennä jopisänkyyn nukkumaan, mennään omasänkyyn nukkumaan, koska me päästään kaivoksille. Meidän pitää kaivoksissakin käydä, hakee vähän kiveä. Jos tuossa näkyy mitä mä join, niin tää on energistä jonne juomaa, koska sattui nyt olemaan jääkaapissa ylimääräinen, ajattelin, että voi juo senkin pois. Ties, lähetäis vähän mainailemaan lisää kiveä. Mene. No niin. Kyllä muuten voitais ottaa kultanee. Mä joskus mainitsin sitä kultaharkkoa tai jotain kultablokkeja, niin voitais ottaa ne mukaan. Jees. Tässä eteenpäin. Meillä on hakku mennyt puoliksi rikki, muuten huomasin nytte. Oliko se, mikä se oli? F? O. On siinä niinku joku 837 käyttökertaa vielä jäljellä. Ei se nyt ihan heti kuitenkaan rikki menossa. Älkää huoliko siitä. Jees. No niin, mene. Formula niin. Okei. Eli meillä on 5 kultaorea. Eli me saadaan siitä 5 harkkoa. Meillä se metrokin itse asiassa edistyy tuolla tapaa aika hyvin, koska ajatuskatkos. Mutta joo, niin. Koska mitä mä joku tässä oli joskus aikaisemmin, siis siitä jo aikaa, mutta silloin mä sitä metroilla rakensin, kirjoitti sinne kommentteihin, että jos mä niinku rakennan sen turbohomman, niin siinä oli se tietty määrä, joka oli aika iso niinku niitä blokkeja, kuinka paljon se antaa sitä boostivauhtia. Oli joku 90 blokkeja, en nyt varmaan tarkasti muista, mutta kuitenkin, että niitä nyt ihan heti tarvitse niinku 1, 2, niinku niitä ei tarvitse ihan niinku tälleen laittaa sentään, niinku niitä turbo-boosti-blokkeja tai niitä ratoja, niitä raileja, ei tarvitse sitä ihan niinku näin tiheästi laittaa. Vaan siinä niinku joku 90 blokkeja, siinä oli väliä, että niitä ei nyt niin hirveästi tarvitse rakentaa onneksi. Tuosta tulikin muuten mieleen, että mä voisin rakentaa niinku täältä sellaisen rautatien tuonne meikäläisen linnaan, niin mä voisin aina täältä puukotoa käsin mennä sinne meikäläisen linnaan, että ei tarvitse tulta ulkoa juosta creeperit ja muiden hihulihörhöjen kautta sinne linnaan. Täällä on muuten 3 kultablokkia. Tämän on ainakaan ottanut mukka jossakin vaiheessa, otetaan mukaan. Okei, sillä vissiin mitään väliä, että mä aina tuolla huonommalla vai paremmalla hakulla, että mä annan tällä mikä muuttaisi normaalisti tällaiset oreet ihan kiveksi, koska tuo on paljon ei ole niin hyvä kuntoon, tai ei ole niin kestävä tuo toinen. Mitä timanttia? Come on, kiitoksia! Mä en tätä nyt osannut oottaakaan, mutta kiitoksia. Ei ole niin kestävä tuo toinen hakku. Tässä on niin unbreaking 3, tässä ei tainnut olla ainuttakaan, jep. Joten sen takia, mutta joo, perhana, nyt löytyy timanttia ihan vahingossa. En edes yrittänyt etsiä, mutta sehän on hyvä. Onko tää nyt ihan oikea? Fortune 2, kyllä. Kiitoksia! Minä olen timanttihullu. Okei, täällä perhana. Tää olisi vähän isompi timanttisuoni. Näin. Paljon me saatiin timanttia? Me saatiin perhana 10 timanttia! Woohoo! Yeah! Mun naama on varmaan vääntynyt tuossa vähän turhankin paljon, mutta ei se haittaa. Meillä on timantti. Yeah! Okei. Okay. Jatketaan meidän mainaamista. Oi. Eli me tarvitaan kiveä ihan perhanasti. Ihan aivan liikaa kiveä tarvitaan te. Aina tapa nopeasta. Saa nähdä milloin hakku menee vaihtoon. Tai sinne milloin. Niin, saa nähdä milloin hakku menee vaihtoon. Silk tosiaan kyllä ihan hemmetin hyvä ominaisuus, että
ennenhän mä sitä, niin silloin mä saisin, mä en sitä tajunnut, kuinka hyödyllinen se voi olla, mutta nyt niin tarvii sitä linnan rakentaa, niin me ei tarvitse yhtään sulatella näitä perhanaan kiviä. Tähän suoraan ihan laatumuodossa. Tai mitä ihmettä nyt oiskaan. Tässä otetaan oikein iso kasa mummon makkaranmussia taskuihin, taskut täyteen ja sitten mennään hihuloimaan sinne linnaan ja rakentamaan lisää. Okei, mainaa. Hoi, jaa, sori, redstone, hemmeti. Jos olisi oikein hyvä tuuri, mitä mulla, niin, mulla, mitä mulla ei niin yleensä oo, mikä mulla ei yleensä, jos olisi oikein hyvä tuuri, mikä mulla ei yleensä, mulla ei niin usein käy, niin täällä tulisi joku toinen timattisuuni vastaan tässä, kun mä nyt mainailen. Mutta en usko, ei välttämättä, ehkä. Riippuu, kuinka kauan mä tietenkin mainaan, mutta se nyt vähän. Sanoit, että me tarvitaan aika reilusti, olisiko 5-10 stäkkiä sopiva. Aika perhanasti, mutta ei tätä niin nopea hakkuun, niin siinä niin kauan mene. Hei, mutta nyt löytyy rautoja, mikä on valmista. Mä nyt näitä rautoja ja muita haluaa ottaa mukaan ihan vaan. Sen takia, koska mulla kuitenkin niin kuin, ei ole tarvetta tällä hetkellä niille. Jos mä tarvin, niin mä voin uudestaan täällä hakata valmiiksi. Tuo arkkukin tuolla näytti olevan aika täynnä, mitä mä katsoin. Aikaisemmin. En tiedä. Joo. Meillä on jo 3 stäkkiä tätä. No niin, no hemmetti, nyt tää tuli mukana. No, nyt otetaan sitten. Sattuu olemaan tiellä. Mä just sanoin, että en ota tää niin vahingossa hakkasin ja nyt se on mukana, joten otetaan nyt perhana lisää. En mä nyt yhtä rautablokkia olla täällä inventorissa vaan pitämään. Hemmetti. Jaa, tässä on ollut lisää, ottakas. Näin. En mä nyt kukaan miekalla, siis miekalla aletaan hakkaamaan sille. Miksi tää blokki merikki? Ei kyllä, kun tosi mies käyttää diamond pikkaksia tai tosi nainen. Mutta minä olen tietääkseni mies. Olenko? Jää teille mietittäväksi. Okei, okay, kyllä mä oon mies tietääkseni. Miksi mä sanon tietääkseni? Tää on hirveen mysteeri. Kohta laitetaan spekuloimaan, kun mä oonksin nainen. Olenko minä avaruus oli jo suoraan Kiinasta ja Made in China -logolla. Nyt näin tuut menneet taas ihan ihmeelliseksi, mutta ei se haittaa, ei se haittaa. Se juttu pitää aina olla vähän välillä vähän ihmeellisiä, eikö se näin oo? Kyllä. Okei. No niin, meillä alkaa olla ihan hyvin. Hyvä mallin tulee tätä puuta kivestä. Kivestä! Mä hakkaan kivestä malmia. Okei. Tämäpä oli mielenkiintoinen tietoarvon herra. Älä hakkaa niitä retsoneja, mä en halua niitä nyt mukaan. No niin, nyt tulee hiiltäkin tänne viemään tietä. Okei, no tota... Eihän meillä mahu paljon tätä saipaa. No totta, lähdetään laajentamaan täältä. Onpas mukava päivä, mainata tavaraa. Olen läski ja syön mäkkärissä hampurilaisia. Taas tää menee ihan ihmeelliseksi. No niin, hetki joo, tortsit menee rikki. Hei, me tehdään uudet tortsit tänne, mitä me tehdään? Heitä me... Ei voi laittaa roikkuvaa tortsia, tämä on huono juttu. No ei. Pistetään tuohon tortsia tänne. Eikä se sitä valo estä liikaa. Tehän näin, niin se valo pääsee tasaisesti leviämään tänne. Tähänkö se on joku paljon yksinkertaisempi keino, mutta kun te tiedätte mut, mä en oo mikään liian hyvä rakentamaan mitään. Vaan ei silloin, kun mä saan ihan mestari. Hää, näin tuossa mukaan enää. Miten me voitais heittää pois? Heitä vaikka bonit. Ei todellakaan heitä boneja pois. Siinä saa bone meal, jolla saa puut. Heitä noo arrovit pois. Niitä me ei tarvita. Näin. No niin, mulla on aika hyvällä mallilla edistytty. Häh? Mihin on menneen? Eikö niin tuonne tietenkin? Herder, mä katsoin, että meillä ei enää tilaa. Noin, hää. Katsokaa, no niin, nyt mä pääsen vihdoinkin näyttämään tätä meikällä se ihme lapiota, jonka mä silloin joskus mainitsin. Mä en pitkään aikaa päässyt tätä käyttämään, joten katsokaa. Olen taikuri! Siis tää on ihan järjettömän nopea. Tää on niinku mä, siis ihan järjettömän nopea lapio. Kuinka nopea tää oli? Efficiency IV. Se selittääkin. Noin. Etänpä se hämähäkin silmä pois. Pistänpä tänne tätä. Meidän pitäisi hakea nuo gravelit tai mitä. Oliko nuo gravelit? Eikö? Tuo kivihomma. No käväpä arkulla vierailemassa. Heitetään ihan välttämättömät roskat. Eli tuo kuitenkin tuo kivihöskä, mitä nyt onkaan, niin siitä voi tehdä tota... Ei kanaa voi tehdä, mutta... Kanaan höyheni avulla sitä voi tehdä tätä... Nuolia. Kyllä. Ainakin muistaakseni.
muistan vähän kaikenlaista, joten ei se mitään. Häh, on kummassakin tasa 19, niin mä oon tainnut jakaa niistä joskus. Okei, täällä aika paljon shaipa daipaa, roskaa, hoskaa, moskaa, kaikkea sellaista, joten mitä me heitetään pois? Tämä ainakin. Nämä vois heittää. Tuohan on jo valmis stäkki takasa. Tuossakin jos täälläkin olisi ollut stäkki näin. Mä en halunnut kiviä heittää, että mulle unohtu tänne. Tähän mä muuten hei. Tehdäänpä vielä näin, että otetaan cobblestone täältä. Ja pistetään tuonne uuni sulamaan. Hetkinen. Otetaan yksi stäkki pois, koska tuonne muistakin ne on päällekkäisiä stäkkiä. Otetaan nämä talteen. Cobblestone sulamaan. Nämä talteen. Cobblestone sulamaan. Ja mulla muuten hiili riittää. No. Riittää tai ei siellä se pysyy. Ja sitten nämä tänne. Näin. Yeah, mate. Suunnitelmallisuus on parasta. Okei, nyt lähdetään. Hetki, miksi mulla on kaksi hakkua? Sinä menet sinne. Näin. Ah, mulla on stringiäkin ollut täällä inventorissa. No ei saa, että... Pikkuvikoja. Eli mihinkäs meidän piti mennä tänne, ilmeisesti? No, oletan, että se on tämä, mistä mä tulin. Koska tää on niin hemmetin pitkä. Jep. Jaa, kato, moro, mitä Ernesti? Miten menee? Mitä yritys ryöstää mun kiviä, hä? Haluatko turpään? No ei, ei saa olla väkivaltainen. Aina saa välillä miekalla hakata, mutta väkivaltainen ei saa olla. No niin, lähdetään jatkaa meidän kivistä kiivin tiivistystä. Keksinkö uuden sanan? En, koska se ei tarkoita mitään, kai. Mutta äkkiä keksikää sille joku tarkoitus, kivinen kiivin tiivistys. Häh? Mulla on jo nyt täynnä tää inventori. Anteeksi, mitä? Eipä sinä dirtti meet sinne, mitä muuta roskaa mä nostin? No flintti voi olla ihan hyödyllistä, kuten sanoin, joten... Okei, okay, en tiedä. Katsotaan kohta uudestaan. Okei, okay, nyt pitää visin torcheja heittää vähän paremmin, eli se zombi höskä, zombi tulisikin tuolta, joten heitän tuohon torcheja vaikka tuohon. Näin. Näin sitten pidä! Tästäkin vois muuten tehdä joku sellasen siisti niinkö majoituspaikka. Tai niinkö tästä vois muuten tulla se rautatieasema päät, et pistetään jotain niinkö yksilainen piste, koska tää on niin hemmetin laaja nyt, niin tännehän voi rakentaa vaikka mitä. I am a genius! No ei nyt oikeesti, mutta taas niinkö no genius, mutta se voisi toimia ideana ihan, että tänne rakennetaan jotain. Pitäisikö tehdä katosta vähän isompi sitten niinkö vähän laajempi? Koska samallahan me saadaan kiveä, ha? Samalla me saadaan kiveä tässä, niin ei siinä mitään haittaakaan, vaikka me vähän muotoillaan tätä. Eli se rautatieasema oli suunnilleen tuolla päin, muistaakseni, tai se linna. Niin me pitäisi niin kuin tästä mainita näin. Tällainen pikku tie kummallekin kaistalle. Kummallekin puolelle, näin. Niin mä voin sitten tänne vaan hihuloimaan, että joo, mä haluan linnan. Mä oon niin laiskettava näin, että se Enderpearlille heitelee. Me voidaan niin tästä kiertää ja mennä ihan junalla tai metrolla tai mikä hitto se nyt onkaan. Minecart. Häh? Miksi tää menee tuohon? Mitä? Okei. Aika hemmetin ohutta stringiä. Miksi se voisi laittaa tuo? Mitä se tekee? Mitä tuo stringi tekee tuossa? En tiedä, mutta okei. Siihen se jäi. No niin, että löytyy rauta. Oliko meillä rautablokkeja? On. Huh, niitä voi siis mainita. Näin. Tänne sieltä rautaiset blokini. Noin. Okei, mä en kyllä yhtään muista kuinka syvälle meidän pitää kaivaa, mutta kai nyt siinä joku raja tulee jossakin vasta vastaan. Tortsitkin näin, että ei mitään spammenti. Spider-maneja spawna meidän selkää ja tapaa meitä. Meillä on kyllä timanttiarmorit, jotka on vielä jopa enchantattu, mutta ei sitä koskaan tiedä. Meikä onnistu kuolemaan 55 kertaa, niin ei se yksi kuolema olisi mikään liian odottamaton juttu. Todellakaan olisi. Hei, tortsi, sinä väärä paikka, sinä mennä, sinä pysy siinä, arvon tortsi. Noin, on mulle hiiltä? Ei oo hiiltä. No, pikkuikö? Niin, tässä normi Minecraftissa ei pystynyt rakentamaan näitä arkkuja. Mieti, että tää ainakaan siitä pystyisi. Huomattu, että mulla alkaa taas ajatuksia menemään sekaisin, mutta se ei pysty sellaisia parempi arkkuja rakentaa. Niinkö, Feet the Pissan pystyy rakentamaan rauta-arkkuja esimerkiksi, se on niinkö normi arkku, oliko se ympäröity raudalla niinkö siinä crafting-hommassa. Niin siitä tulee sinne mahtuu paljon enemmän tavaraa. Tässä ei pysty nyt tässä normimankarissa sellaisia tekemään, vaan mitään modeja. Okei, nyt ei taas kautta näitä kiviä. Hienoa. Ja meitä nyt pois. Heitä vaikkapa... Pysy munaa syömään. Ei kai maista, yritä. Okei, ei pysty. Okei, josko se... Näin... Ja näin, okei. Noin.
Ei, kuinka paljon mulla jää nuutikin tuosta välistä? Ilmeisesti täkillisen verran, kun ei enää mahu. Hienoa. Ja muuten nyt mä voisin vittisi heittää pois. Tää stringikin saa. Hei, miksi tätä arro? No nuo, arrovi lähtee heti menemään. Mä yks stringit on muut voi olla hyödyllisiä, minä tiedä, kun aina, kun mä, aina mulla on silleen ollut, että mä haluan rakentaa jotain. No mulla puuttuu 5 stringiä. No ehkä ei ihan nyt niin tarkasti, mutta siis puuttuu vähän stringiä tai jotain. Ja... Mikäs hemmetin paikka se tämä on? Onnistuinko mä tulemaan joku kaivaksille vai mitä ihmettä? Taisinpa muuten onnistua, mä taisin joku kaivaksille tulla, kun tän... Ainakin sellaiselta näyttää, onko mä ennen ollut täällä? Tää näyttää ihan hemmetin tutulta paikka. Ihan niinku VP, ihan kuin VPn kaivaksi tuli, sen mä tiedä kyllä, en ole, nyt en ole varma. Mutta... Aika... Epäselvä. Sitä se niinku, ei ole kyllä se sama tyyli, mikä meikillä siis timantti etsimisen nykyään. Että täällä on vissiin vaan hakaattu sinne tänne tai jotain, en minä tiedä. Älä vaan sano, että mä hukasin jälleen kerran. En mä tullut täältä. Toivottavasti mä tulin täältä. Sanokaa, että mä tulin täältä. Älkää huutako mulle, jos mä en tullut täältä. Olen pahoillani! Okei, okay, enköhän mä tullut täältä. Okei, okay, mä muistan tää kopi, joo. Noniin. No, jätetään tuo siksi. Meillä on yksi. Joo, meillä on nyt aika reilu sinne tästä stackia, tätä stoneen ei ainakaan ihan heti loputtaa siellä kerran. Eiköhän lähdetä jatkamaan linnoituksen rakentelemista. Tai huoneen kerroksen suunnittelemista. Eikä tuolla saataisi tällaisella kivimäärällä saisi ainakin se lattia rakennettua. Noin. Tuo kaikki ei. Joo. Hyvä. Syvälliset pohdiskelut. No muuten mulla on kyllä liikaa. No heitetäänpä tämä graveli. No en mä nyt yhden kiven takia halua graveli alkaa heittää. Mihinkään. Hukka jää, mulla ukkokin on vähän uupunut. No ei hätää, kana auttaa aina. Jos sinulla on jalassa iso haava, joka vuotaa verta. Syökää kanaa. Tuo oli vähän turha ärsyttävä ääni, mutta älkää, ei se mitä. Joo. No niin, lähdetään käymään millaisen talossa. Olikohan mulla arkkua siellä linnassa? Muistaakseni ei, jota sellainenkin voitaisiin jossakin vaiheessa rakentaa. Sitä ennen timantit, te menette sinne. Eikö sinä aikaisemmin sitä timanttia sinne laittanut? Pikkuvikoin. Mulla on 17 timanttia, sillä saa rakennettua vaikka 10 pikkaksi, jotka mä tungen suoraan creeperin naamaan. Perhanaan creeperit, ootte aina tuhon, aina tuhon kaikki mun rakennukset. Ei hei, muahan pitäisi kiittää creeperit. Aina kun creeperi tuhoaa jotakin, niin se motivoi mua rakentamaan paremman. Syvää kyynel. Kiitoksia creeperit, että opetitte minut rakentamaan paremmin rakennuksia, tavaroita ja kaikkea vastaava. Ilman teitä minä en olisi rakentanut tällaista hienoa linnaa. Koska jos rakentaa dirttihan se creeper tuhoa sen, sä mietit hetkinen. No rakentaa Stonehouse, koska ei mitään järkeä tässäkään ajatuksessa. Mutta haluan rakentaa jotain parempaa. Haluan rakentaa paremman talon kuin aikaisempi oli. En mä tiedä, kuulostaako yhtään tutulle. Eli jos creeper tuhoa jotakin, te haluatte rakentaa sen paremmin. Totta kai joku saattaa ajatella, että niinkö rakentaa se vanha takaisin, niin minä kyllä se ajattelen. Mutta joskus saattaa olla, että creeper jopa motivoi tekemään parempia rakennuksia. I don't know. Ehkä. Välillä. Mites teille? Me olemme takaisin täällä. Älä nyt älkää perhana alkako riehumaan. Creeperikin siellä moro halko halaa mua. Onko se disconnect? Mä disconnectan kohteesta, olette pelleille. Mä en. Hemmetti. Ettekö te tajua, että menkää pois? Nyt come on! Mä disco... Siis, jos te jatkatte siellä samalla maalla, mä disconnectan. Miten sä sinäkin vet meikältä jotakin dirtti-blokkeja siitä? Emmetti, nyt oikeesti jotain rajaa tähän pelleilyyn. On mulla dirttiä, ei. Ai, te teette musta kohta vihaisen. Te ette halua nähdä mua vihaisena, te todellakaan halua nähdä mua vihaisena. Mutta joo, mitenkäs me tehdään tuon, mutta voidaan korjata tuo. Joten, hetkinen. No dirttiähän mä saan aika nopea vissiin hommattua, kun mulla on se kuitenkin lapio, mutta... Oli mulla arkkua täällä. Arkkuu? Ei oo arkkuu, on mulla puuto täällä, ei oo puutakaan, no tehdäänpä näin. Oh. Heitän tämä menemään tänne ja tänne. Käydään täältä hakemassa ne dirtit ja yritetään paikkailla tuota mahdollisuuksien mukaan. Okei, eli näin. Oh, sit täällä Endermanikin. Okei, toivottavasti mä en tartuta miekkaa, koska mä vaihdoin sen paikka. Eli näin. Kuten huomaatte, se dirtti loppukin on aika nopea. Mutta siis mä tykkään paikkaa, jos mä niinku... Eikä tossa osin. Elää perhana! Come on! Luuliko, että sä pärjäät mulle? Et sä pärjää perhanan kanaa? Ei kanaa, vaan spider. Mut siis niinkö...
Mitähän mä olen taas sanonut, hemmet Endermanit. Mutta siis mä tykkään huolesti paikata nää reitit. On se yksi ratkaisu tietenkin silleen, että... Ja stringeenkin tulee muuten lisää. On se yksi ratkaisu silleen, että... Oi jumalautas, keletonit. Silleen, että... Mä sanon kohta kyllä sen, mitä mä olin sanomassa. Mä sanon sen kohta ihan just loppuun, näin. Niin on sittenkin yksi ratkaisu, että paikkaa vaan se niinkö ihan päällimmäisen osan, mikä näkyy ja minkä päällä seistää. Niinkö vaikka tämän osas, mitä se kävellään. Mut sitten siellä niinkö se sisältö siellä allalla, niin se jää niinkö sille ontoksi. Mä haluaisin niinkö... Mä tykkään perusteellisesti hoitaa nämä asiat loppuun tai rakentaa jotain. Eli jos mä tämän niinkö haluan paikata, niin mä haluan täyttää tämän, että se on ihan oikeasti paikattu, eikä vaan näytä siltä. No en mä tiedä, se on vaan niinkö... Se on vaan... En mä tiedä, se on vaan jotenkin hienompi tapa rakentaa välillä. I don't know. Okei, no nyt mulla on kyllä yhtään dirtti, joten tuossa ihan väliaikaisesti tuolle. Mä kyllä paikkaan sen jossakin vaiheessa, mutta en vieläkö nyt tee tilaa ensinnäkään hommata sitä dirttiä. Joo, käystäpä vähän täällä rakentelussa tätä lattia kuntoon, eli... Näin. Voitaisko muuten tällä alalta tehdä tätä hommaa? Asetetaan tällainen pohja. No, tuokin saa katsoa ihan kohta pois. Eiköhän mä veikkaan, toivottavasti meillä riittää muuten nää stone tällä kertaa niinkö... Vetämään tää loppu, ettei tarvi ihan heti lähteä toista reissua vetämään sinne kaivoksille. Näin. Eikö näin saada jotakin? Se vaan, jos me tehdään näin, niin meillä pienentyy tää alue, mitä me pitää rakentaa silleen. Niin, että pistetään, mennään niin, tälleen niin, näin kerralla, niin me ei sitten tarvi täältä lähteä vetämään sille tik. Mun selitykset on todellakin hyvin epäselviä välillä. Silleen tehdään niinkö... Tälleen lähdetään vetämään tällaista viivaa, niin mun tulee paljon pienempi alue täytettäväksi. Joo, sinne meni ekastakki meni tätä stonea, mutta ei se haittaa. Tällä kertaa me ollaan valmistauduttu ja meillä on reilusti niitä. Joo, kyllä tää aika hyvin, että se riittää. Niin meillä on nyttenkin aika iso osa tehty tästä ja löytyy ties kuinka monta stäkkiä jo valmiina. No, pitää se arkku tehdä, että mä saan nää roskat mun inventorista menemään. Mä en mitään kuitenkaan halus heittää hukkaa, tai niin en halus tuhlata mitään. Koskaan tiedä, mihin näitä tarvitte. Joo, se on siis Minecraftissa on totta, että koskaan tiedä, niinkö... Varsinkin viittepiist modpackissa ja vastaus, että sä et koskaan tiedä, milloin sä tarvitset mitään tahansa omitusta höskää. Niin sä et tiedä, milloin sä tarvitset kanaa, että sä saat craftettua jotakin niissä modeissa. No en mä tiedä, pystyy kanassa craftamaan mitään, mutta siis mitään ei kannata heittää hukkaan. Kaikki tungetaan arkkuihin, vaikka ne lojuu siellä ihan turhan panttina, niin ne tungetaan sinne. Koska miksei. No niin, tähän alkaa jo edistymään tää lattiakin. Tää katto lattia, tämän kerroksen katto, mutta tämän kerroksen lattia. Yeah. No niin. Hyvällä mallilla ollaan. Hyvin ollaan edistytty. Edistystä havaittavissa. Melkein valmis. Ennä ei ole enää paljon tehtävää tämän lattian suhteen. Sitten me päästään itse tätä kerrosta rakentamaan ihan kunnolla. Päästään kunnolla vauhtiin. Päästetään luovuusvalloille. Noi. Ei. Sinä ei mennä siihen. Minä komenta sinä palikka olla kilti palikka ja syödä kanaa. Kana olla terveellistä. Näin, hetkinen, mehän ollaan melkein tähän vielä, eli... Me ei pistä tähän päälle mitään. Joo, oli vielä tähän tällainen yksi viiva, linja. Me pitää tästä stone brickia tehdä, laajentaa tuota... Tätä, mikä tuo seinä. Seiniä pitää vähän korottaa. Niin mä pystyn sitten siitä katsomaan vähän paremmin, että miten mä homman näen. Okei, tähän ei voisi pistää, noniin. Lattia näin alustavasti valmista. On täällä vielä pari blokkeja, niin kuin tuossakin on yksi blokki, mutta... Mä viimeistelen se ihan kohta. Tähän mä heitin tähän yhdestäkin noita kiviä. Hienoa. Eli se oli näin. Näin. Pitäisikö meitä toinen? Tähänpä vielä toinen tällainen. Näin. Nyt on näitäkin stone brickseja ihan reilusti. Lähdetäänpä laajentamaan seiniä. Mä joskus hyvin kauan aikaisin tehnyt tällaisen linnutuksen niin single player maailmassa, mutta mä en yhtään muista, että hirveen, että miten mä sen tein tai mitä mä sinne tein, mutta mä sanotaan näin, että mä olin tyytyväinen siihen. Mä tykkäsin kyllä itse siitä höskästä rakennelmasta, mitä mä silloin tekin. Erittäin paljon. Noin, kato seinätkin laajeneet. Riittäisiköhän meillä... Joo, eiköhän meillä riitä stone... Niin, eiköhän me saa tarpeeksi stone brickiäkin sen verran, että pystytään tekemään näistä seinistä niinkö... Sopivan korkuiset, eihän niitä tarjolla kuin tähän asti. Joo, eikä ne kyllä ne varmaan riittää. Pitää ajatella, että kyllä ne riittää, että mun ei tarvitse lähteä jotakin 5 tai 4 stonea hakkaamaan takaisin tuonne kaivoksille. Se on aika ärsyttävää. Noin. Hyvällä mallilla ollaan. Hyvällä tahdilla edistyy meidän työurakka. Hyvä.
Syökää kanaa. Hei, kanaa muuten pitää. Se on Mailarin. Mailarin ruokapalkka, että syödään kanaa. Ja milloin tänne on tullut tällainen seinämä? Nyt vasta minäkin huomasin sen herpi. Kuka tää on rakentanut millä? Se vissiin rajaa tämän kaupungin alueen tai jotain. En tiedä. Ihan hienon näköinen. Cool. Mä veikkaan, että VP on rakentanut tai Hunri tai jotain. Koska VP Hunrihan vissiin ne NS parhaimmat rakentajat täällä servulla. Ne kyllä osaa rakentaa. Ne rakentaa isoja projekteja. Mutta tos meikin vähän rakentaa täällä. Meikäläinen itse rakentelee tällaisia vähän pienempiä projekteja, koska Ei kannata ihan liian isoja, no okei, tää linna on aika iso projekti, mutta se ei kannata ihan liian isoja projekteja lähteä tekemään, jos ei ole varma, että osaa tehdä ne loppuun, koska on se kuitenkin aika valtavasti työtä. Ei siinä. Okei, siinä on Stonebrick, tehdäänpä vielä. Ei, mä vitti tehdä toista stackia ihan turhaa. Okei, se on varmaan ihan hyvä tehdä varalle, mutta kuitenkin, tehdään nyt tämä aluksi, katsotaan miten käy, tarvitaanko me lisää vai ei. Eli mihin me jäätiin? Tänne jonnekin. Oliko se, jep, tähän jäätiin. Jonks. Hemmetti, jossa vanilla Minecraftissa ei vissiin mitään koneita tai sellaista. Ei pysty mitenkään nopeammin hoitamaan tätä. Miten sanoo? EI! Mä otin vaan 2 sydäntä damaakin. Hei, mullahan on hyvät kamat. Mä otin, että mä olisin kuollut tuohon. Normaalisti tuohon olisi kuollut ilman mitään kamoja tai jotain. Ainakin suurimmassa enkosta menettänyt. Yes! Olen tyytyväinen, että mä enchantasin nää mun timukamat. Ja HPkin tulee nopea takaisin, että niinku mitä ei olisi koskaan käynyt. Yeah, mate! Mutta joo. Eli olisi hyvä, jos joku kone, että kun vastaat sen, niin automaattisesti osaisi tehdä tällaisen niin seinämän tai vastaavan. Okei, täältä jatketaan. Näin, me ollaan jo melkein valmiit. Enää yksi kerros. Yksi tai kaksi kerrosta täällä tätä seinämää, niin me ollaan just siinä kohdassa, miten me halutaan. Ja me ollaan just sen verran rakentu tätä koneemme, kuten me halutaan. Eli seinät on tarpeeksi korkeita, että mä voin itse kerrosta alkaa suunnittelemaan lisää. Kyllä, juuri näin. Okei, mä olis pitänyt tässä yksi täkki lisää. Okei. Joo. Hetki, nyt mä pääsen enää takaisin tänne, mistä mä pääsenkö. En. Mun pitää tehdä hukailla, osu veteen. Oh, come on! Siinä on näin iso alue vettä! Ja mihin mä asun dirttiin? Totta kai minä asun dirttiin. Ja miten se sinäkin pelleilisi? Mä blokkaan nuo. Okei, se ei auta yhtään. Come on! Hirve epäreilua, mä pääsen sun kimppuun. Come on. Emme tiedä skeleton, ampuu niin nopein, niin mä en juokse. Mutta nyt sä kuolet jätkä, kato perhana. Mulla ei ryppyillä. Meikäläinen on mies, joka kaiken ties. No itse asiassa en, mutta meikä on mies, joka sut pieks. Melkein rimmas, melkein. Melkein, mutta ihan hemmetin ruma kolo, pitää paikata. Jees, yleensä on hyvä. Okei, täällä on päivä. Jees, katsokaa kaunista maisemaa. Erittäin hieno ja kaunis. Ties, meikäläinen joutuu lopettelemaan tämän videon taas tähän tällä kertaa. Joten kuten tavallista, jos pidätte videosta, muistakaa tykätä siitä. Jättäkää meikälle ehdotuksia tai jotain kommentteihin. Eli jättäkää kommenttia alas kommenttilautaan. Kyllä, joo. Eli tosiaan, jos pidit videosta, muistakaa tykätä siitä, jättäkää kommenttia alas. Ja ennen kaikkea, muistakaa tilata kanavaa! Mutta hei, pidemmittä puheita, se on Glyffi, moro!